No niin. Onks tää paljon? Olipas hienoja kosseja, mutta nyt on aika meidän esitykselle, joten tervetuloa kaikille Wonder Rushin ja toiseen esitykseen! Esityksen aikana te saatte ottaa kuvia ja videoita ja niitä saa jakaa someen jakamalla meidän nimimerkillä @WonderRushIdols. Oletteko kaikki valmiina? Pitäkää kädet ja jalat avaruusaluksen sisälle ja nauttikaa matkasta! No niin, aika aloittaa mun kouluprojekti. Kiitos, että suostuit auttaa mua Tsukasa. Siis kouluprojekti? Mä olen starttapuu treenaamisessa. Oho, no ei, kouluprojektia me tässä tehdään. Sen teemana on avaruus. Ja koska sä oot niin iso tähti, niin mä ajattelin, että sä tiedät siitä kaiken. Ja no ei se ihan noin toimi. Emu, Tsukasa, mitä te täällä teette? Ei meillä yleensä tähän aikaan treenejä. Ei treenei tällä kertaa. Me tehdään ihan superduper upeata avaruusesitelmää. Tsukasakin auttaa. Sanoiko joku avaruus? Yllätys, että toikin on täällä. No, mut jos teitä avaruus kiinnostaa, niin miksi me ei mennä suoraan sinne? Onhan meillä se kai, missä kaikki... No, melkein kaikki on mahdollista. Okei, no kutsutaanko Miku paikalle? Miku! Syttykö teidän lava taas tuleen? Mikä on tulessa? Kuka on tulessa? Hei! Täällä ei oo mikään räjähtänyt tai syttynyt tuleen. Tää on uutta. Älä huoli, Miku. Mä oon pitänyt huolen, ettei noi eräät tuo enää räjähteitä lavalle. Me vaan mietittiin, että jos voisit viedä meidät avaruuteen. Avaruuteen? Oletteko tosiaan, että mä voisin viedä teidät... Tai no, Tietenkin voin. Tai siis, jos mullakin olisi taikahologrammi, joka voisi viedä mut minne tahansa, niin kai mäkin sit menisin vaan suoraan avaruuteen. Tykkään käydä kaikki galaksit ja planeetat läpi ja ihailla niiden ihania maisemia. joo, ja mä tykkään tähdistä. Ja sitten kun niistä täällä on tähdenlentoja, ja ne menee silleen wush! Mä taas tykkään avaruuden kiehtovista arvoituksista ja mysteereistä. Ne vois kyllä mennä tutkimaan lähempää. Joo, mä en tykkää yhtään arjesta, joten mä toivon aina pidempiä viikonloppuja. Se ei oo toiminut vielä, mutta mä onnistun joskus. Kiitos. Anyway, te voitte puhua näistä asioista, mistä te niin paljon tykkäätte, niin mä menen tonne, että me lähdetään. No, sanokaa, kun te lähdette. Jaa, no kai me sit voidaan valmistautua lähteen. Ehkä me nähdään niitä tähdenlentoja ja ne voi mennä silleen hush. No, mut mennäänkö me sitten? Mulla on kyllä hyvin vahvasti sellainen fiilis, että me ollaan unohdettu jotain nyt.
Mä tiesin, että me unohdettiin jotain. Me unohdettiin ilmoittaa sulle Atsukasalle lähdöstä. Niin, mä näin, kun se hörhö lähti lentämään ilman mua, ja nyt me ollaan kaikki ihan eksyksissä. Vaikea tilanne tosiaan. On täällä avaruudessa kyllä kaikkea. Pitääkö meidän oikeasti etsiä näiden kaikkien galaksien läpi? Mut älä huoli, Nene. Me löydetään mut varmasti. Pitää ensin vaan miettiä, että miten. En mä kyllä. Miku! Jos sä kuulet meidät, niin laula meille. Me seurataan sun ääntä. Oh my god! Vihdoinkin me löydettiin teidät. Mä pelastin noin 2 tytsyä kanssa tuossa matkan varrella. Haha, hauska vitsi, Tsukasa. Sä kirjat kuin pikkutyttö ennen kuin me löydettiin ja Viku veti meidän luo. Älkää uskoko tota! Se oli miehekäs taisteluhuuto. Aivan. No mut hei, nyt me voidaan ottaa kunnon hetkiä ihana näitä maisemia. Joo, nämä tähdit ja planeetat, nämä on ihan uskomattomia. Ja hei, mähän tunnenkin jo uuden laulun syntyvän. Tää hetkihän kutsuu tanssille. Uusi laulu vai? No,
Sittenhän meidän on parasta mennä asemiin. Ei ole parempaa aikaa kuin nykyhetki, eikös? Avaruus oli mahtava, mut enhän mä edes tehnyt sitä mun kouluprojektia. Mun paperi on ihan tyhjä. Tää. Ja no ettehän te ikinä sanonut, mitä varten me sinne mennään. Oho. No ei se mitään. Tutsukasa, moikka Miku. No, kai nekin tässä sit mennään. Heippa Miku! Ja nyt on aika lopettaa meidän avaruusseikkailu, joten kiitos kaikille seurastanne. Ja nyt me lähdetään teidät takaisin cosplay-kilpailun pariin. Kiitos vielä kaikille! Eli tämän tarinallisen avaruusseikkailun tanssillisen tarjosi meille Wondrous Idols.